Kyllä se on, kyllä se on ihmeellinen tämä maailma kyllä. Ne on niin käsittämättömiä, että ne osaavat kotiin. Kuvitelkaa, että kalatiira tulee tänne. Me taputamme sillä, sillä me tiedämme, että se on ollut talven Etelä-Afrikassa. Et se on käsittämätöntä ja se tulee pitkin rantoja, mutta sen pitää päästä omaan pesään munimaan. Olen niin kuin kyllä tuulimyllyjen ihailija ja tietysti kun tämmöisen tehtävän saa, niin sitä näkee unta siitä, niin ihan, että miten sen asian ratkaisisi. Ja rohkenin esittää, että ne tuuliroottorit, että jos kokeilis miltä ne näyttää, jos ne on sulkia. Niissä on kuitenkin sekä isoissa että pienissä on se aerodynaaminen hienous. Että jos sen ratkaisee tällä tavalla niin kuin luonnon muodoin ja luonnon kuvioin, niin sillä on paremmat mahdollisuudet päästä seinälle. Mehän kävimme katsomassa Salossa oikeita tuulivoimaloita ihan läheltä ensimmäistä kertaa elässäni näin. Se on teknisesti niin huikea toteutus kyllä. Hyvän julisteen perusasia. Ensinnäkin, että se tarttuu silmään, mutta toiseksi katsojalle tulee hyvä mieli. Se oli oikeastaan, silloin se toimii. Tätä minä olen yrittänyt noudattaa.